Morjens, mä oon Timo Kuusama ja tänään ollaan Ruutisavulla reenaamassa vähän liikkeestä ampumista. Harjoitteen aiheena on aseotteessa liikkuminen ja setupina on yksinkertainen 4 SRA-pahvia, 1 seinä. Harjoitteen ajatus on reenata sulava liike läpi useamman taulun ryhmästä ja 2 eri ampumapaikasta. Harjoitteen kulku on niin, että lähdetään toiselta puolen seinää, ammutaan taulut läpi, siirrytään lyhyt siirtymä toiselle puolelle seinää, josta ammutaan myös taulut läpi. Koitetaan löytää siihen semmoinen tehokas tapa tehdä. Ensimmäisenä äänimerkistä ammutaan ääri oikealla oleva lähitaulu, noin 3 metriä ampumalinjasta. Siirrytään siitä vasemmalle, noin 7 metrin taulut oikealta vasemmalle ja viimeisenä toi 2 metrin päässä oleva lähitaulu. Sen jälkeen suoraan esteen toiselta puolelta pienessä liikkeessä ollen tää lähitaulu ja oikealta vasemmalle nämä 7 metrissä olevat taulut ja viimeisenä tää äärivasen. Näin ikään. Näin. Tavoitteena tosiaan se, että ampuminen ei loppuisi liikkeen aikana ollenkaan. Mahdollisimman lyhyt aika viimeisestä laukauksesta ensimmäiseen laukaukseen esteen molemmin puoli tuottaa aina lyhimmän ajan. Nyt mentiin reilu 8,5 sekuntia. Pari C-osumaa. Kokeillaan, jos otetaan yhdeltä paikalta nopea juoksu ja toiselta paikalta, muuttaako se aikaa jotenkin? Kymmenen 19. Ei ollut nopeampi. Ja kerta vielä. Ja 8.25. Edelleen nopeampi näin päin. Sulava liikkeen edellytyksenä on tietysti järkevä jalkatyö. Ja tällaisessa harjoitteessa niin pitäisi lähteä siitä, että saisi kaksilta jalansijoilta ammuttua kaikki maalit. Lähdössä olisi hyvä vähän nojata tuohon ensimmäiseen maaliin. Siitä kun aloittaa, pysyy jalat paikallaan, yläkroppa kääntyy niin, että kun siirrytään viimeiseen maaliin, niin voidaan jo pakittaa ulos. Ja vastaavasti ensimmäinen maali pitäisi pystyä ampumaan pienestä liikkeestä heti kun se näkyy. Ja taas pysähtyä paikalleen, mistä yksillä jalansijoilla nojaamalla, yläkroppaa siirtämällä näkisi kaikki maalit. Vaatii ne muutaman toiston ennen kuin osuu, mutta tällaisia harjoitteita toistamalla ne paikat näkee myös sitten kilpailustagella, mihin sun pitää pysähtyä, että sä näet kaikki maalit yksiltä jalansijoilta ilman, että joutuu tässä paikallaan korjaamaan pikkuaskelilla. Katsotaan vielä. Eli lähdössä jalat tonne keskisuuntaan. Pikkunojasta ensimmäinen maali, toinen, kolmas, viimeinen liikkeestä, eka liikkeestä ja loput 3 paikalta. Tarvittaessa pienestä nojasta. Hyvä toisto on sellainen, missä pauke ei lakkaa, vaan tasaisesti ammutaan läpi liikkeen ja vasta pysähtyessä lähtee noin viimeiset taulut. Silloin kun käytännössä heti ton reunimmaisen taulun jälkeen kääntyessä välittömästi näkee ja pystyy alkaa ampua tätä seuraavaa, niin
silloin tietää tehneensä oikein ja ajatkin on parhaat mahdolliset. Vähän alle 8 sekuntia pääsin näillä toistoilla. Käy koittaa ja nähdään radalla.